L niinku lehmä. Pyöritettävästi semmonen ruutu. Vittu kun mulla on kohta kaikki kirkkana. Minä oon voittanut päämoita. Oi perkele mikä onnenarpa. Mä en edes uskonut, että tämmösiä arpoja täällä saa. Onnenarpa. Lähdetkö matikka syömään eikäs piffejä? Häh? Hei, kato, aina se rallipeli vittu. Et varmana mulle pariin. Häh? Siellä on ralli käynnissä, kun käyt ajamassa. Saaviko se käydä ajamassa? Mä sammutan. No vittu, laita uuden päälle. Perkele, häviät varmana. Ainakin Jake ajoi ainakin meistä ajoi. Vittu, minä siitä omalla. Nää maksaa omaa osaa. Niin jo. Vittu. Mulla ei oo yhtään kättä tuolla. Ootahan minäkin vaan. Mistä vitusta? Eikö nää tuhlasit sen täältä? Ootahan. Muostorahaa, kun on vesi on. Ollakin paljon. Katkelu viitolle päin. Tulee antaa toisen puolelle. Mistä vitusta? Vittu, joko nää annat sen kaappaan perkele sen rahaa saatana. En tiedä. Tuolla. Tuossa on se rahaa tuokin. Eikö se ottaa särhän? 25, on ihan riitti. Vitoinen vielä. Vitoinen? Vittu vielä. Otatko arva? Häh? Ootko uhkapeluri? Ostatko arva? Häh? Mulla on muutama myytävänä. Muutama. No niin. Ostapa siihen. Toni veikkas. Tämä on vitoinen välineitä. Häh? En, minä oon rikkinäisellä ostanut. Korjausta. Tällä saat yhden. Annat toni sen vitoinen vielä. No minä annan. Vielä. Ei tämä riittää. Mittekö se vielä? Yksi arpa anna, niin eikö se silleen No kuitenkin? perkele Niin on kyllä arvan, niin silloin se on kuitenkin. No en saatana anna tiedä. Vittu vituutta sun 100 tonnia vuottaa perkele. No vittuuta vituutta, jos anna arvoja sillä voitat 100 000 ja huomenna tulet uudella Mersulla hakemaan. Jätkällä johottaa voitipa 100 tonnia vittu, sinun arvalla vittu. Varmalle sin turpa vittu, ei edes muuta vaihtoehto perkele. Nyt maksoi ihan vittu ja nyt lähden ite hakemaan mun omilla rahoilla. Täällä on muuten 100 000 euroa. Kiitos.